No niin, hyvää joulupäivää ja sitten se olisi Modernit horisontit. 3 kappaletta. Taian tehdä silleen, että mä teen 3 videota, niin... Hei, hetkinen, tää aukeaa eri lailla kuin... Eiku mitä? Okei, arttia. Ja sitten mä käännän sen tolleen. Ei otetakaan näissä vissiin pois, niin... Ei tuu liikaa spoilereita. Target spell. You get 2 energy counter, pay any amount of energy counter that spell unless it's controller base. Siis tää on vaan niinku... Okei, eli tää energia on vaan niinku ylimääräinen niinku layeri tohon manan päälle. Death touch. Okei. Ihan nice. Toi on tietysti vähän vaikea saada toi 3 tai enemmän korttia. Joo. Mut aika hyvä Death Touch 1/3. Se ei kuole välttämättä heti. Hei, ja tää... Nostinko mä tän silloin aikaisemmin? Tää on aika iso tyyppi. Ja sillä on reach. Cast or cycle. Ja kyllä musta tuntuu, että mä oon ton nähnyt. Oh, ja tän mä näin ainakin. Dog Umbra. Mitä mä en vieläkään ihan täysin tajuu. Vaikka sen on lukenut. Legendary Goblin Wizard. Deals 4 damage to any target. Okei, tää on kyllä aika kiva. Vähän tietysti kallis, mutta kiva silti. Grandeur. Discard another card name. Ember Mage. Sacrifice 2 mountains. Okei, what? Tää on tämmönen finisheri. Tää on kiva. Siis tää toimii kyllä tosi kivasti, koska sä voit lisätä tän ja käyttää, tai siis, no ei käyttää, mutta sitten sun jossain endstepillä voit sacrificea sen ja hakea ton. Niin siinä ei oo silleen niinku, että sä voit pelata tätä ja ja sitten hakea sen jossain vaiheessa sen, mitä sä oikeasti haluat. Ihan nice. Flying as long as it's modified. Aivan. -1. Okei, tää on aika hauska. Tää on oikeasti aika hauska. Joo. Mikäs tää on? Propagator. Drone. Devoid. This card has no color. Eiku Devoid. Okei, aika siisti. Ei oo tuota nähnyt ennen. Creature tokens have evolve. Okei. Ihan hauska. Joo, vähän monimutkainen teksti, mutta joo, ehkä ymmärsin. Counter on this creature. Only a sorcerer. Modified. You have lifelink. Okay. Not bad. Onks tää niinku kaikille toi vissiin? Collection counter. Vitsi, täällä on kyllä paljon nyt countereita. Okei. Saamana. Mikäs tää on? Siistin näköinen. Siis tää on myös länti. What?
Voinko mä pelata tän ländinä? Aha? Vai onks tällä suoraan toi? Ei, mutta tää on instantti. Mä en ymmärrä. Ehkä sen sit voi pelata landiksi myös. Elf you control. Untap target creature. Ai niin, joo. Okei. Interesting. Toi on ihan kiva toi untap. Eiku... Eiku niin, Elf you control. Aha, joo. Emerge from artifact. Crabomination. Okei, toi on kyllä aika hauska. Crackling Falls. Hetkinen, tässä on sitten instantti toi. What? On muuten hienon näköinen. Enters the battlefield tapped. Eiku niin, onks... hei hetkinen, joo. Aivan, siis onks tän toisella puolella ländi? Niin, nyt ymmärrän. Joo. Draw 2, discard. A card at random. Eli mä saan pitää ne, jos mä maksan noin sähköt. Energiat. Joo. Ihan siisti. Okei, näistä tulee vähän pidempiä, kun joutuu lukemaan melkein kaikki kortit läpi. Mutta... Joo. Ihan mielenkiintoista. Ja ei ollut niinku... Oliko täällä vaan pari, mitkä käytti energiaa? Eli niinku se... Joo, kyllä näitä voi käyttää näitä kortteja kumminkin.